Nunca tiene kysymyksissä väliäksi elämän kodassa. Mulla oikeastaan niin kuin alun perin punkki lähti siitä, että mä halusin niin kuin, oikeastaan Sex Pistolsit ja Clashit ja nämä oli niin kuin tietysti totta kai musiikillisesti se, että hei, tää on niin kuin se juttu, tässä on raivo, yes! Ja se herätti niin kuin muussa sellaisen henkiin, että niin kuin on muutakin kuin se sellainen näennäisyys, mikä suomalaisessa yhteiskunnassa oli, että vaikka mä olin skidi 60- tai 70-luvulla vielä aika niin kuin pieni iältä, niin kuitenkin mä niin vaistosin, että hei, täällä oli niin kuin tosi ahdas meininki. Ja ihmisten piti olla tietyssä semmoisessa luterilaisessa uskonnollisessa kasvatuksessa ja tällaisessa niin kuin arvomaailmassa ja kaikessa. Ja se niin kuin ahdisti ja mä tajusin, että hei, että ihmisten pitää vapautua. Ja sitten kun tuli niin kuin sellaista niin kuin aivan uutta energiaa, niin se jotenkin niin kuin kolahti mulle laakista. Mä olin niin kuin, että tässä se on, tätä mä haluan. Ja se oli, niin kuin, se oli oikeasti mieletön juttu. Se on semmoista vapautta ja energiaa, mitä siitä saa. Vapautta niinku periaatteessa ilmaista itteensä niillä taidoilla, joita itsellä on. Ei tarvitse yrittää olla sen parempi kuin on. Ja sitten toisaalta voi pistää niin paljon peliin kuin mitä vaan pystyy, että ei se toisaalta mitenkään hirveästi rajoittakaan. Et mekin ollaan käytetty hyvin paljon erilaisia muita musiikkityylejä, ettei se nyt ole ihan pelkästään punk-rockia. Skaata ja rekkeitä on tykätty heittää sekaan. Koitetaan vähän miksailla sitä crossoveria. Ja sitten se energia on tosiaan noissa keikoista. Se on aika valtava, mitä sieltä saa, kun saa porukan lähteä mukaan ja hoilaa mukana jotain kertosäkeitä, niin ei se sitä hienompaa voi olla. Mutta tietysti Clash oli aatteellisesti oli niinku sit semmoinen herättäjä, joka niinku vielä niinku sen tajunnan tavallaan lisäksi, että sieltä tuli se raju musiikki ja sellainen niinku, että voidaan niinku oksentaa kaikkien päälle ja soittaa ihan miten huvittaa ja kaikkea sellaista. Ja sitten Clash toi vielä niinku sitä laajempaa arvomaailmaa siihen, sellaista niinku sodan vastaisuutta ja rasismin vastaisuutta ja kaikkea sellaista. Eli Clash oli niinku toinen juttu. Ja sitten tietysti Suomessa pikkuhiljaa niin heräs punk-henkiin ja täällä rupesi tulemaan sitten 70-luvun loppupuolella hyviä bändejä. Ruvettiin niin itse väsäämään musaa ja sitten tuli niin paljon samankaltaisia bändejä niin aika nopeastikin Tampereen suunnalla ja tietysti täällä Stadin suunnalla. Et meillä oli niin omat niin ympyrät tietyllä tavalla ja sitten me saatiin lepakko vallattua ja sinne rupesi niin jengi pesiytyä ja siellä ruvettiin pitää punk-keikkoja sun muuta. Ja tällä tavalla niin se meni eteenpäin. Mulla oli aikoinaan 70-luvun lopussa oli sellaisia bändejä kuin Rotusorto ja sitten oli Raivotauti ja sitten oli myös sellainen bändi kuin War. Ja sieltä oikeastaan sitten nämä bändit niin kuin pikkuhiljaa kuoli. Siinä oli sellaista jengiä mukana, jotka niin kuin, ne näki, että okei, punk oli se juttu hetken aikaa ja sitten ne lähti pois ja niistä tuli ties mitä. Mutta sitten mä mietin, niin mä halusin sellaisen bändin, joka on niin kuin pitkäaikainen ja mietin sitä sanaa kauan, että mikä olisi sellainen, joka ei niin kuin ajassa kuole. Ja mä mietin, että maailmahan on hyvin tällainen sekasortolainen, että täällä on niin kuin sekasortoa joka paikassa, on luonnonkatastrofeja, on sotia, on ihmisoikeusloukkauksia, on väkivaltaa, kaikkea mahdollista. Ja silloin mä niin kuin ajattelin, että okei, että sekasorto on niin kuin sellainen nimi, joka kuvastaa tätä maailman pahuutta tietyllä tavalla, epäoikeudenmukaisuutta. Ja silloin perustin sen joskus 80-luvun alussa ensin. Ja ne tyypit, jotka siihen lähti silloin mukaan, niin siitä pikkuhiljaa sitten katosi pari tyyppiä, toinen kuoli ja sitten tuli yhdelle kaverille niin kuin muuten vaan se lähti lusimaan ja sun muuta. Niin sitten se bändi niin kuin pantiin jäähylle ja sitten mulla oli muita bändejä ja sitten mä löysin tietyllä tavalla joskus 84-5 vuonna semmoisen hyvän porukan ja sitten me herätettiin niin sekasorto uudestaan henkiin ja lähdettiin veivaamaan sillä ja nyt niistä tyypeistä niin yksi on vielä mukana kehissä, eli meidän basisti Timppa, joka on niin kuin siitä lähes alkuperäisestä kokoonpanosta matkassa mukana. Tässä bändissä, niin jos siitä vielä sen verran puhuu, niin siinä mä teen sanotukset ja
sitten tietysti sovituksia yhdessä muiden bändikundien kanssa ja biisit sitten kirjoittaa tai säveltää aika monet meistä, että siinä on kaikilla kynä vapaa, mutta sanotukset on yksi oma muulta, että ne täytyy tulla sydämestä ja päästä, kun niitä esittää, että niissä on se fiilis ja raivo edessä. Kyttä pysäytti kansan nousua. Hän raasti kapitalismista puolustaa niin rikkaiden saastojen omaisuuksia. Taviso puolelle, keneväspuolelle, toverillemme, anarkistille, kianarille. Okei, mä vihaan poliisia! Aikoinaan joskus tein sellaisen biisin kuin Ajattelen nyt esimerkiksi, joka käski ihmisiä niin kuin käyttää päätään ja miettii juttuja, eikä niin, että ne katsoo jotain TV:stä tai radiosta tai kuuntelee jotain poliitikkoa ja lukee lehtiä ja ne kuvittelee, niin kuin, että hei, kaikki se mikä on lehdessä, niin se on totta. Ja eihän se näin ole. Et yleensä jokaisella lehdellä ja jokaisella jutulla on joku tarkoitusperä. Ja se tarkoitusperä on niin kuin yleensä sellainen, jolla halutaan vaikuttaa suhun, muuttaa sun omaa mielipidettä ja kuvitella, että kun sä luet sen jutun, niin sitten sä ajatteletkin samalla tavalla, kun se kirjoittaja on siinä kirjoittanut tai se poliitikko tai opettaja tai kuka tahansa on siellä niin kuin kertonut. Ja tää on niin kuin se homma, että tietyllä tavalla mä yritän niin kuin aina patistaa ihmisiä, että käyttäisi niin kuin omaa sydäntä ja omaa aivojaan. Ja sen kautta niin kuin, niilläkin se tietynlainen anarkismi niin kuin heräisi ja ne pystyisi niin kuin elämään vähän eri tavalla ja tuomaan niin kuin uusia näkövinkkeleitä siihen elämäänsä ja uutta suuntaa myöskin. Ja tämä on niin kuin meidän biiseissä sitä, joka osaltaan se on yhteiskunnan vastasta, mutta osaltaan se on niin kuin ihmisten niin kuin tietyllä tavalla ihmisten elämän puolesta, että edellytetään niin, että ihmiset pärjäisi paremmin ja vois paremmin ja niillä olisi niin kuin vaihtoehtoja, että niillä olisi oikeasti joku vaihtoehto, miten pitää toimia. Tämä punk on ollut sellainen auttava ja eteenpäin vievä asia. Se on pistänyt mut monesti, kun mä oon kuunnellut niitä bändien kappaleita ja miettinyt, että mistähän tässä lauletaan, niin se on pistänyt mut ajattelemaan ja sitä mun mielestä pitäisi niin kuin tässä musiikin maailmassa enemmän tullakin. Et nykyään tää on vähän enemmän sellaista pikapullaa, niin kuin, vähän niin kuin että haetaan tuolta mäkkäristä hampurilainen ja syödään se ja heitetään roskiin, niin se on, musiikkimaailma on liikaa sitä. Ja sen takia mun mielestä punk-musiikki niin on mahtava genre, koska siellä vielä otetaan yhä tänä päivänäkin niin musiikillisesti ja sanotuksellisesti kantaa ja ollaan niin sanotusti vastaan sitä valtavirtaa, mikä yrittää tehdä meistä kaikista jonkunlaisia kuluttajia ja kilpailijoita keskenään. Kaupallinen
tai jos ajatellaan niin kuin punkkia kaupallisesti, niin hyvin harva sen kaltainen musiikki, jota niin kuin kutsutaan punk-musiikista, niin hyvin harva sellainen pystyisi niin kuin menestymään aidosti. Et silloin siihen täytyy niin kuin tuoda semmoisia rock-kliseitä mukaan, ei semmoista suureellisuutta ja semmoista pop-soundia ja kaikkea muuta höpöä, joka ei välttämättä niin kuin siihen oikeaan niin kuin punk-fiilikseen ja meininkiin kuulu. Ja sillä tavalla, jos sitten taas palataan siihen, että esimerkiksi niin kuin meidän levyjä, että jos me haluttaisiin kaupallistaa itsemme, niin totta kai meidän pitäisi niin kuin muuttaa vähän sitä musiikillista, tehdä siihen semmoista kertosäettä, joka niin kuin kolahtaisi ja jäisi päähän soimaan ynnä muuta ja tehdä siihen vähän rockimeininkiä ja mahdollisesti sanotuksia, vähän niin kuin semmoista pehmeyttä tai vitsiä sellaista, jolle voisi niin kuin nauraa, että ha ha ha. Tai tehdä jotain sellaisia sanotuksia, jotka ei enää olekaan niin kuin meitä. Ja ehkä sellaisella voisi niin kuin menestyä, mutta mun mielestä se ei ole enää sit niin kuin tätä punkkia, koska mä punkin niin kuin ajattelen. Että sit se ei ole sitä enää. Mä sanon aina senkin, että vittu, että niin kuin mä en pyri ikinä mihinkään, että mun levyt myis. Ja mä en tiedä suunnilleen sanat, että mitä Yleisradio eikä mikään muukaan koskaan soita, että ne sanat on siellä suunnilleen, niin ei se, mutta jos se myy, niin kuin kävi 70-luvulla, mutta nehän tuhottiin ne jätkät. Sex Pistolsit, ne tuhottiin rahalla. Ne ostettiin äkkiä pois. Niin siitä tulee tää keskeneräinen vittu kiista, että vittu kuka on niinku paras vittu. Ei täällä ole kukaan vittu mitään paras. Ei todellakaan. Mut se, että jos mulle lapattais kottikärryllä rahaa ovesta sisään, en mä niitä heitä uloskaan. Mä tiedän mitä mä teen niillä. Ei se oo niinku, mut eihän se tuu tapahtuu ikinä. Lollava vuotta. Meillä on alaikäisten niin kuin noi keikkayleisö alaikäisille. Mä saan puhua. Niin ne on ollut siinä mielessä parhaimpia, että nuoret on niin tinkimättömiä. Ne tulee katsoa bändejä eikä juomaan pelkästään kaljaa niin kuin jotkut vanhemmat. Se on ihan niin, nuoret osaa arvostaa, että pääsee johonkin edes katsomaan musiikkia, mutta ei siinä ole mitään pahaa. Itse on tosiaan niin kuin suurimmat idolinen nähnyt näillä ihan hiton pienillä keikoilla. Toivon, että joku päivä itsekin pääsisi tosiaan veivaamaan. Ja käynyt niinkin hyvin, että päässyt bändiin soittamaan niin edelleen, mutta tosiaan kyllä sitä voi käyttää ihan omaakin järkeä siinä, että tarviiko olla niin saatanan kännissä ja huumeissa ja kaikkea muuta, että kun siellä keikalla vedetään, mutta jos haluaa esimerkki ottaa, mutta punkkikeikoista kun puhutaan, niin täällä ei ole meininko just sellaista, kun siltä se näyttää tai miltä se näyttää. Eiköhän ne saatana MTVn pornovideot siellä niin myrkytä ihmisiä enemmän sitten, kun täällä ollaan enemmän silleen maati alassa kuitenkin. Olkaa avarakatseisia ja tervetuloa vaan punkkikeikalle ja terve menoa myös yhtä hyvin. Puntola Rockissa ja vuonna 2011. Sä hölkkäät sateessakin, se on todella upeeta. Sä et arvosta mitään syvällisiä, vaan kaikkea makeeta. Olis mahtavaa, jos kaikki muutkin olis niin kuin sä. Joo, pukeutuis kuin parpinuket ja treenais sitten sä. Sulle tärkeintä on aina ulkokuori. Sä haluaisit olla ikinuori. Mietit tarkkaan, ketkä kaikki on sun frendejä. Niiden täytyy tarkkaan seuraa trendejä. Nuoruus katoaa, minkä sille teet? Jonain päivänä toi kaunis kuori mätänee. Nuoruus katoaa, minkä sille teet?
Vain nukkekodin väki. Ihan kaiken sen näki. Kun isi tuli yöllä kännissä kuin käki. Sattui ihan pikkuisen, kun isi siinä ihan pikkuisen. Ja itkettikin pikkuisen, kun isi siinä ihan pikkuisen. Mutta pikkuliisa tietää, ettei isi tarkoita pahaa. Sitä aika paljon sietää, kun saa lisää karkkirahaa. Radio Puntala on Puntala Rockissa syntynyt radiokanava, joka tottelee Roivaisen Tonia, mutta sitten huomasin yhdessä vaiheessa, että ei totellutkaan, vaan innokkaan. Se on mahtava radiokanava, koska ammattitaitoisia uusia radiopersoonia tulee koko ajan vastaan. Ja mulla oli silleen, että mä jouduin aluksi vetämään oikeasti Radio Puntalaa silleen niin kuin itse. Että minä olen Toni Roivainen ja bla bla bla. Mut sitten rupesi naisjuontajia löytymään ja sitten aamushow, tämän aamun show esimerkiksi oli silleen 2,5 tuntia päivitystä. Minä olen Roivaisen Toni ja sinä kuuntelet Radio Puntalaa. Siis se mitä niin punk, miten se vaikuttaa yleensä ihmisiin ja nuoriin, koska yleensä nuoret on ne, jotka löytää sen punkin. Et aika harva sellainen 40, 50, 60, jos ei se ole sitä punkkia siihen mennessä löytänyt, niin ehkä ei se enää sitten siellä eläkeiässä sitä löydäkään. Vaan useastihan se on niin, että se nuori löytää ja sillä nuorella on ensin silloin itsellä joku semmoinen niin kuin fiilis, että se kokee niin kuin jotakin ja se hakee niin kuin siihen hei, että mikä on niin kuin tätä samaa. Ja kun se kokee niin kuin jotain, niin kuin sanotaan, se ymmärtää niin kuin esimerkiksi, että elämän tavallaan niin kuin tietynlaisen tämmöisen kilpailuyhteiskunta, kapitalismisysteemi, niin se kelaa niin kuin sitä, että hei, miksi mun pitäisi niin kuin aina lyödä tuota toista ja yrittää olla sitä parempia, koska sehän menee näin, että kaikki ei voi olla niin kuin täällä, vaan jos sä haluat niin kuin rahallisesti sun muuta menestyä, niin menestystä ei tule sillä, että sä lyöt toista, jolloin sä saat itseäsi nostettua ja sillä tavalla pärjäät paremmin. Ja sehän on niin kuin kapitalismin semmoinen perisynti, että ihmiset ei saa niin kuin tietyllä tavalla välittää muista, koska se sosiaalisuus ja välittäminen ja toisien ihmisten niin kuin auttaminen, niin se ei kuulu siihen, vaan on tärkeintä se, että sä voit itse hyvin ja sulle tulee kaikkea hyvää. Ja kun kuitenkin niin kuin maailmassa on rajallinen määrä hyvinvointia, niin jos sä kahmit itsellesi kaikki, niin se tarkoittaa, että se on joltain toiselta pois. Ja sillä tavalla sä sorrat niin kuin tätä yhteiskuntaa. Jaettaisiin tämä, kun meillä on tätä hyvää ja paljon mammonaa ja mannaa täällä Suomessa, niin kuin joillakin ihmisillä ihan järjettömiä määriä ja toisilla ihmisillä ei ole mitään, niin kyllä sitä pitäisi niin kuin yhteiskunnan vähän katsoa niin kuin tätä hommaa perään, että jaettaisiin ne vähän tasaisemmin. Niin tämä punk-liike ja musiikki, niin tämähän on niinku se, jonka se mahdollisesti löytää sitten se sellainen 12-vuotias tai 14-vuotias kidi, että hei, tässä se on, tää on mun juttu. Ja siinä kohdassa, kun se tajuaa, että tämä on mun juttu, niin siitä se lähtee niinku sellainen kokonaisvaltainen, koska niinku jos ajatellaan meidänkin musiikkia ja mun sanotuksia, niin meillä on niinku rotusorron vastaisia, meillä on ympäristörikoksien vastaisia, meillä on eläinten kiduttamisen vastaisia, meillä on vanhusten hoidosta kertovia asioita, jos kerrotaan, miten huonosti vanhukset voi. Meillä on siitä, että kuinka ihmiset pitää arvostaa toisia ihmisiä ynnä muuta. Eli punkissahan on hyvin laaja se skaala, mistä sanotukset kertoo. Ja siellä on niin kuin, periaatteessa, jos nämä asiat kertoo jollekin, niin sellainen ihminen, joka on täysjärkinen, niin ei se voi sanoa, että okei, hän on eri mieltä, että ihmisiä ei saisi tappaa. Ei se voi kertoa, että hän on eri mieltä, että eläimiä ei saisi kiduttaa. Ei se voi kertoa, että hän on eri mieltä, että toisia ihmisiä ei saisi sortaa. Ei se voi kertoa, että hän on eri mieltä, että ympäristöä ei saisi tuhota. Ei se voi kertoa, että hän on eri mieltä, että
meillä esimerkiksi niin kuin eläimille tehdään kauheita rikoksia tuolla tällaisilla kosmetologipuolilla ynnä muilla. Eli nämähän on hyviä juttuja. Ja sillä tavalla, että mitä punk tekee niin kuin nuorille, päinvastoin se kasvattaa. Se antaa niin kuin hyvän arvomaailman, se antaa paljon ajatuksia, se vahvistaa sitä nuorta ihmistä, joka niin kuin kelaa, että hei, hän on ihan yksin tässä jutussa. Noi kaikki muut haluaa niin kuin näyttää Barbinukeelta ja olla niin kuin jossain missikisoissa. Ja hän niin kuin miettii sitä, että miksi mä voin näyttää omalta itseltäni, miksi mä voin hyväksyä, että mulla on mahaa, tai miksi mä voin hyväksyä, että mulla on finnejä naamassa. Että miksi mun pitää näyttää Barbinukeelta tai joltain missiltä. Ja tässä on niin kuin se ristiriita. Ja kyllähän tää on niin tosi hieno juttu, että sitten tämä punk auttaa sitä nuorta tajumaan, että hän onkin ihan oikeassa. Että tässä on niin hänelläkin juttu, jota hän voi elää ja jonka mukana hän voi olla. Ja se saa oman tämän nuoren niin kuin itsetunnon paranemaan ja sille tulee niin kuin semmoinen fiilis, että jes, että mä olenkin voittaja myös. Mä en ole mikään looseri enkä häviäjä. Ja vaikka noi tyypit, jotka näyttää tuossa Barbeilta tai misseiltä, niin vaikka ne jotain tällaista yrittää selittää mulle, niin siitä huolimatta mä olenkin niin kuin ihan yhtä tärkeä hyvä juttu kuin nekin. Ja tietyllä tavalla niin kuin, punk antaa elämälle sellaisen pohjan, joka on yhteiskunnallisesti erittäin tärkeä. Yleisesti ottaen punkkarit osallistuu yhteiskunnallisiin asioihin, mielenosoituksiin, kansalaisjärjestötoimintoihin ja tällaisiin vapaaehtoisauttamistöihin ynnä muihin, jotka oikeasti niin kuin pitää tätä yhteiskuntarakennetta ja yleensä elämää tällä maapallolla ja parantaa tätä joka puolelta, niin ympäristö, ihmisten kuin eläinten osalta. Joo, kyllä se on semmoinen elämäntyyli ja ajatusmalli, mikä ihmisellä on. Et se on sellainen, mulle se on aika lailla niinku semmoinen tee se itse, eli DIY, niin kuin sanotaan, do it yourself meininki. Ja sitten tämä, että siinä pitää olla joku niinku semmoinen idea siellä taustalla, aate joku siinä hommassa, ettei se ole ihan vaan semmoista meuhkaamista ja melskaamista ja kaljanjuontia. Sitä voi tehdä kyllä ihan missä tahansa piireissä, eikä siihen musiikkia tarvita. Mä suosittelisin, että jokaiselle nuorelle oikeastaan pitäisi tuoda punkkia sillä tavalla niiden elämään ja lyödä sitä sinne, että ne Barbinukeltakin näyttävät pikku muijat, niin nekin kelaisit, hei, että okei, että mun ei tarvitse joka päivä vetää tällä tavalla fledat ja meikit naamaa ja laihduttaa sillä tavalla, että mä oon melkein kuole anoreksiaan. Että mä voin näyttää muutenkin ihan hyvältä ja olla oma itseni ja nauttia elämästä ja mulla olisi arvoa ja arvostusta. Ja siksi ehdottomasti punk on hyvä juttu nuorille ja toivottavasti ne löytää sen. Ja tänä päivänä, jos katsoo nuoria punkkareitakin, niin mun mielestä siellä on se, mitä mä oon nähnyt meidän keikoilla, omilla keikoilla yleisöstä ja tavannut siellä ja jutellut niiden kanssa. Ja sitten seurannut ulkopuolisenakin sitä meininkiä, niin siellä on paljon tosi fiksuja ja hyvää jengiä. Et aina tietysti löytyy sit se porukka, joka jämähtää kiinni johonkin kamaan ja tiedätkö, niistä tulee sitten nistejä ja elämä on muutama vuoden tai ehkä 10 vuoden päästä se on sitten sitä rataa, että sulla on käsivarret revitty täyteen neulareikiä ja sun pää ei liiku mihinkään enää ja sä vaan kelaat sitä päivittäistä hepoannosta tai jotain muuta kokaa, että siinä elämä ja se on tosi säälittävää ja surullista. Onko tehty työtä typerää? Onko onnellisia?
63 on aloittanut 76, mutta mähän liityin vasta niin kuin 81, koska niin kuin mun bändi soitti ensimmäisen televisiokeikan jossain helvetin ajankohtaisessa kakkosessa vittu, 81 vittu, ja se hajosi saman tien, koska me ruvettiin vittu tappelemaan, että vittu tää menee ihan rock'n'roll-starailuksi, että nyt loppuu tää bändi, että jos me ollaan telakkarissa, niin ei me vittu enää, ei tää aja enää asiaa ollut. Ja liityin kohuun sitten, kun ei ollut muutakaan tekemistä. Ei ollut mitään, mutta meillä on joku vitun mopo, varastettu mopo, mihin vittu yritettiin pölliä pensaa ja ajellaan ympäriinsä. Vittu ei ollut mitään, niin kuin, ei ole tulevaisuutta, ei mitään. Niin kuin, punkki tuli niin kuin siihen vitun ihan oikeasti niin kuin, siihen aikaan, että, niin kuin, että vittu, että jumalauta, että teillä on oikeasti mahdollisuus tehdä jotain muuta kuin vailla mopolla vittu ja pölliä pensaa. Niin. Ei kuunnellut ikinä musiikkia ennen kuin tuli Ramones, mikä oli niin se suurin vaikuttaja, ei mikään suurin vaikuttaja, mutta sellainen vaikuttaja, että mä rupesin kuuntelemaan musaa. Ja siitä tulikin Sex Pistols ja vittu, sitten mä olin myyty. Eikä nyt saa räyhätä ja nyt saa huutaa ja vittu. Bändit oli vittu huonoja ja vittu kamat oli ihan paskaa. Nyt on ihan erilainen, niin kuin nyt on vittu marassa vielä kaikkea vittu, ei kellään ollut vittu varaa. Kyllä mä muistan, niin kuin, että jotain vittu rässiäkin niin kuin oikeasti perustettiin, niin vittu, ei nyt kerro kieltä, me käytiin varastaa, mutta hipeältä me käytiin varastaa jotain vittu reenikämpälle vittu niiden pellit ja et niin kuin ei ollut mitään. Niin me soittiin jollain vittu putkivahvisti. Siis tuolla vittu 50-luvun satana radiolla vittu. Se ei ollutkaan. Ei ollut rahaa, ei ollut kamoja, ei ollut mitään. Kyllä punko on elämäntapa. Siis se, että niin kun, ei sun tarvitse uskoa tähän paskaan kyllä, niin kun, mitä tässä niin kun ympärillä on. Että niin kun, kyllä nämä rakentelee ihan vittu monumentteensa ihan mitä vaan, mutta kyllä nämä monumentit häipyy täältä helvettiin, mutta niin kun, se on se kapina siitä, että minkä vitun takia me ollaan täällä elossa. Ollaanko me jonkun muun takia, joka sanoo, että mulla on viikset tai bla bla bla. Höpö. Panikot vittuun. Niin. Kyllä meillä on aika poliittinen on. Siis, no mutta mähän kirjoitan tekstit, niin kyllä siinä on jonkinlainen poliittinen, mutta se ei ole mikään vitun puoluepoliittinen, vaan niin kun se, että niin kun mä yritän kertoa niin kun ihmisille, että vittu älkää nyt jumalata uskokaan noita satana vittu, ketä tuo nyt sitten vittu oikeasti muka päättää teidän asioista ja vie teidän rahat. Minkä vitun takia raha voi määrätä meitä. Meidän keksintö voi määrätä meitä. Eikö me voida sanoa, että vittu ei me keksittykään tätä, että me tehdäänkin ihan toisella tavalla. Höpö. En minä usko mikään pankkireihin. Ne ostaa huoria. Okei. Ne tarvii ostettavaa. Mutta ei se ole ihmiselämää. Ei todellakaan. Punkin pitää antaa oikeasti jonkinnäköinen toivo. Ja se, että minkä vitun takia taistellaan. Tai mitä tehdään. Ei se, että vittu atomipommi tulee ja vittu me kuollaan. Ei se niin kuin, no eihän meille tulee käymään kaikille. Se on vaan niinku vitun näin. Sen, että tekniikka jyyrää. Ihmisillä on vitusti kaikennäköisiä vitun lärpy. Ennen ei ollut mitään, ei olisi rahaa, mutta silti oli onnellisia ihmisiä. Mutta on täällä vieläkin onnellisia ihmisiä. Ja toivon, että on onnellisia ihmisiä, mutta ei ne ole yhtään sen kummallisempi. Meillä vaan lelut muuttuu. Nuorisossa on vitun tyhmiä satana ihmisiä, mutta vittu siellä on kuitenkin ajattelevia. Yhtä lailla kuin meidänkin sukupolvissa. Ei mitään niin kuin, ei se ero, mutta jokainen rupeaa tajuaan tässä vitun maailmassa jo, että vittu, että kaikkia kusetetaan ja niitä joku muutama ihminen on kusettaa. Okei, tää on uudempaa kohua. Ja missä nimi on? Minä maailma.
Punk-musiikissa ensinnäkin niin anarkismihan on niin kuin osaltaan sitä kantaottavuutta, epäkaupallisuutta. Toisaalta se on niin kuin sitä aitoa itsensä esille tai omien arvojensa ja näiden asioiden esille tuomista. Ja sillä tavalla se on niin kuin anarkismia. Ja anarkismia niin kuin alun perin punkissa oli tosi paljon. Et sehän oli niin kuin silloin, just kun mekin otettiin ekat kierrat, kitarat ja vastaavat käteen, niin mä muistan, mä paukuttelin silloin aikoinaan Rotusorossa esimerkiksi rumpuja ynnä muuta ja huutelin siinä takana, niin mekin treenattiin joskus, kun rummuista oli kalvot rikki, niin vedettiin pahvilaatikoilla niin kuin kunnon jytinää vaan. Ja sehän oli niin kuin sitä niin kuin tietynlaista musiikillista anarkismia. Ei ollut niin kuin mitään rajoja eikä kaavoja, vaan se mikä tuntui hyvältä ja se mitä me haluttiin tehdä, niin me toteutettiin ja tehtiin se. Niin kuin anarkismi tavallaan taas tullaan näihin ihmisten henkilökohtaisiin elämään ja asioihin, niin ne on vähän niitä, mitä aikaisemmin tässä luettelin, eli siihen, että ihminen toimii ja tekee niin kuin se itse haluaa ja tuntee. Ja se on niin kuin tosi tärkeä juttu. Ja ei ole niin kuin ostettavissa sillä, että hei, että jos sä nyt vähän muuta tyyliä, niin me tarjotaan sulle tästä tämmöistä paikkaa jonnekin, tai saat tällaisen duunin, tai saat vähän enemmän liksaa. Vaan se, että se ihminen oikeasti, sä tiedät kuka sä olet, sä tiedät mitä sä haluat, sä tiedät mitä sä haluat tehdä, ja sä pidät niistä arvoista kiinni. Niin sehän on niinku sitä oikeasti sitä tai semmoista ihmisten niinku anarkismia, jota persoonassa on. Sehän ei ole niinku yhteiskunta vastasta, ja kuitenkin se on niinku tietynlaista anarkismia, että arvosta ystäviä, pidä ystävistä kiinni ja elä niinku sillä tavalla, että ne ystävät voi arvostaa sua myöskin. Anarkismi pääasiallisestihan se ilmenee siinä, että laulaa epäkohdista, mutta toisaalta vaikka mä laulan epäkohdista ja kirjoitan sanotuksia, niin siitä huolimatta mulla yleensä sanotuksissa on aina joku juttu, joka estää sen, että se ei ole sellainen, niin kuin, että toivottomuuteen ja epätoivoon pitää mennä, vaan päinvastoin mä yritän niin kuin paljastaa sanotuksissa, että mistä on kysymys ja toisaalta sinne loppuun kertoo, että miten kannattaa tehdä, jotta pärjää eteenpäin. Eli Anathander on perustettu Lappeenrannassa 97 vuonna. Meillä oli kaikilla ollut erilaisia bändejä siinä aikaisemmin. Ja sitten kun niitä bändejä meni kiville, niin sitten perustettiin tällainen niin sanotuksi känniprojekti, sitä voi varmaan sanoa, että soitettiin kauheassa kännissä ja lähinnä coveroitiin. Tai sitten tehtiin sellaisia biisejä, mihin sotkettiin, siis hölmältiin vai juopoteltiin. Ja sitä ollaan tehty nyt sitten liki 15 vuotta. Joo, Anathanderin vaikutti vahvasti sellainen bändi kuin The Vandals. Ja lähinnä niitä se live-esiintyminen, mitä kopioitiin sitten kovasti. Siinä oltiin muun muassa jotkut meistä alasti ja lavalla. Mutta silleen ihan alkujaan, niin, eli tää on nyt siis kun mennään ala-asteelta yläasteelle, niin silloin Lappeenrantaan saatiin näiltä vanhemmilta skeittareilta niin salakuljetettua sellaista musiikkia kuin Misfits ja Suicidal Tendencies ja sitten tuli Bad Religion ja tällaista oli ainakin itselleen, mitä äänitettiin sitten C-kasetilta toiselle. Olen soittanut ekan keikan 92 sellaisessa kuin Sirkkelirock Lappeenrannan Monarilla. Se oli muuten toi Apulanta myös esiintymässä. Ja jengi oli vaan niin messissä silloin just alkuaikaan kaikessa, kun silloin tuntui, että vähän kaikki kaverit soitti bändeissä. Meillä oli sellainen treenikämppä nimeltä Punkkikämppä Lappeenrannan keskustassa ja siinä oli, tai silleen, että kaikilla kaverilla oli joku bändi ja sitten aina kun saatiin joku keikka harvoin järjestetty Lappeenrantaan, niin sitten se lähti aina niin aivan käsistä ja siellä ajettiin maastopyörällä pitissä ja no voihan sinne huutaa välillä, että kytät on natseja ja sitten silti pitää sitä hauskaa. Kyllä aina kun lähden keikalle, niin kyllä mä nyt lähden sinne niin kuin, varsinkin nykyään, kun perheellisenä vähän harvemmin pääsee irrottelemaan, niin kyllä mä nyt vähän aina
niin aamu 5, kun vaan silmät pysyy auki sen. No, kaikilla punkkikeikoillahan kännykkää kuitenkin suht väkeä. Ei tarvitse soittaa 2 tyypille. Niin, no jossain vaiheessa tuntuu, että niinku vielä enemmän, mutta nyt että se on silleen niinku vakiintunut. Ja nyt kun on näinkin monta vuotta soittanut ja samat paikat niinku moneen kertaan, niin siellä on aina ne samat tyypit. Ja, tää on nyt tällainen, no oikein tällainen, ei voi mehukerhoksi sanoa, mutta tällainen kaljaremmi on tällainen suomenlaajuinen ihan hyvin. Silleen, mihin tahansa menee, niin aina siellä on joku tuttu juomuksessa. Mikä on hyvä. Suomessa ei menesty millään musiikilla. Tai sitten niinku leipää pöytää toi. Sitten on varmaan aika väärä motiivi silleen, jos yrittää niinku minkäänlaisella rockmusiikilla uskottavasti niinku rikastua. Et siinä on ehkä tehty jo sellainen tietty tyylivalinta siinä, kun valittiin tää bändin nimi, että se ehkä yritetään. Ehkä miljoonia tiedetä. Sitä varten pitäisi tarttua ihan lapioon, jos meinaa saada sitä leipää pöytään. Tehtiin silloin joskus kiljuun, just kun se punkkikämppä tuli, että niinku, tehtiin sitä niinku, siis ihan urakalla. Sitten juotiin niinku ihan vituusti kiljuun. Meillä oli sellainen pelikin, missä oli aina tää muovikassi korvien ympärille, sitä oksennettiin ja juotiin lisää. Ja pakko myöntää, että silloin ylitettiin sellainen tietty piste, että niinku silleen, että jos samassa huoneessa joku silleen tulee se haju, niin tulee varmaan Yrjö siitäkin. Ja toi meidän vanha rumpali, eli Torso, niin sehän oli kuuluisa tästä, että sille maistuu alkoholia. Sehän teki parhaimmillaan jotain, oliko noin niin 800 litraa kerrallaan. Joo, mun mielestä Mansakkaviini, että ne keräsi vittu kuitenkin. 600 tai... No siis silleen, että ihan niinku, ettei mitään järkeä. Ja tuoko se Ykä? Niin on. Janne isä, meidän viinimestari. Se on tehnyt monta kertaa vinkut. Joo, mitkä on sitten pistetty parempiin suihin. No niitä käytiin aina juomassa just siellä. Ja sehän teki, menin vaimon kanssa naimisiin, niin Ruokosen isä teki sinne. Meillä oli 60 litraa viiniä sielläkin. Aina on sanottu, että punkkarit on niinku alkoholisteja ja nistejä ja sun muita. Ja todellisuudessa niinku punk-piireissä silloin aikoinaan niin siellä oli niinku jonkun verran oli huumeita liikku silloin joskus 70-luvun lopussa. Mutta ne ei ollut mitään niinku sellaisia, että kaikki käytti tai jotain muuta, vaan se oli ihan niinku muutaman sormen niinku päässä, jotka voi sanoa, että ne oli nistejä, jotka niinku lähti huumausainetielle ja rupesi käyttämään niitä. Ja sitten esimerkiksi meilläkin oli niinku aika kova niinku fiilis siitä, että kun mekin oltiin niinku vanhempia tyyppejä sitten joskus 80-luvun alkuvuosina, ja sitten tuli nuoria tyyppejä, niin ne kävi esimerkiksi tuossa stadissa, puhuttiin siltojen alla, siihen aikaan siinä meni vielä musiikkitaloa ja näitä ei ollut, niin meni Lepakolle junarata, ja siinä junaradan yli meni siltoja, niin me aina sitten kun käveltiin Lepakolle Steissiltä stadissa, niin siinä siltojen alta mentiin sinne, se oli lyhin ja Lepakolle mennä. Niin jengi sitten viihtyi siellä muutenkin ja siellä oli monia niin kuin nuoria punkkeja, kun ne ei saanut bissejä eikä tällaisia aineita, niin ne imppas muovikassista jotain postikkia sun muuta. Niin meillä vanhemmilla tyypeillä on niin kuin se aina, että aina kun me nähtiin, että joku imppas, niin me vedettiin niin kuin se pussi pois sieltä ja lopetettiin ja sanottiin, että älä on idiootti. Että pidät niin kuin pääkoppas kondiksesi, että vedä niin kuin viinaa, mutta älä niin kuin rupea imppaamaan, koska sit se on niin kuin se tie, että sä oot ihan sekopoltsi ja sulla on pää tyhjänä. Ja sillä tavalla niin kuin,
mun mielestä niin kuin punk-piireissä se idea ei ole koskaan niin kuin ollut se, että tapetaan aineella itsensä, vaan totta kai niin kuin se on alkoholia jotkut käyttää niin kuin vapautuakseen ja pitääkseen hauskaa, mutta se on niin kuin hyvin marginaalista kuitenkin, varsinkin kovien huumausaineiden käyttö näissä ympyröissä. Ihan pikkupoikana jostain kirjastosta tuli lainattua Ramonesin kokoelmalevy ja se kolahti niinku saman tien, että tajus heti, että tässä on nyt se meininki, tätä tehdään. Sitten tietenkin sitä mukaan ajautui sitten itse niinku keikoille ja katsomaan vähän mitä ympyröissä pyörii ja sitten tuli sellainen olo, että pitäisi nyt itsekin koittaa. Se kuuluu vähän niin kuin siihen juttuun, että vähän tehdään itsekin sitä musiikkia ja monien bändikokeilujen kautta sitten törmäsin tähän rumpaliin, mikä meillä nyt samassa orkesterissa soittaa ja hänen kanssaan päätettiin panna tämmöinen suomenkielinen kantaa-ottavaa punkrockia soittava, ehkä jopa poliittista punkrockia soittava orkesteri nimeltään Yleislakkopyssy. No joo, meillä on anarkistisia ja sanotaan sosialistisia sanotuksia paljolti, että mähän siinä vastaan aika lailla tuosta sanotuspuolesta tai vastaankin kokonaan sanotuspuolesta ja mulla on ollut sillain niin kuin aika selkeetä ja helppoa aina tehdä semmosia biisejä, jotka kertoo jostain yhteiskunnallisista asioista ja ottaa niihin kantaa. Mä en oo ikinä oikein osannut tehdä mitään rakkauslauluja tai ryyppäyslauluja, kun ne kuulostaa mun mielestä aina kornilta. Politiikka ei kuulosta omasta suusta kornilta jostain syystä, vaikka monet on sitä mieltä, että se pitäisi kaikki siivota musiikista pois. Mä oon ihan päinvastaista mieltä. No joo, kyllä mä oon. Itse kannatan tätä kommunistista ajattelua enemmän. Ehkä jonkunlaista anarkosyndikalismia myös. Ennen vanhaan olin nuorempana poikana aika semmoinen vahva anarkisti, mutta sitten tulin siihen tulokseen monien kokeilujen kautta, että se järjestöllinen puolikin, että kyllä ei se järjestäytyminen ole mikään niinku huono asia joka tapauksessa, että jos se tehdään sillä, että se hyödyttää tosiaan kaikkia tasa-arvoisesti, niin se on nimenomaan semmoinen asia, mihin pitää pyrkiä. Ja sitä se mulle on, tämä kommunismi on nimenomaan semmoista tasa-arvoa, mihin pyrittäisiin pääsee tässä yhteiskunnassa. Se on jotenkin kadonnut semmoisen kauhean kilpailun ja tehokkuusajattelun alle, että ne, jotka ei mukana pysy, niin potkitaan sivuun ja jätetään ojaan kuolemaan ja jatketaan eteenpäin kauempaa vauhtia. Siitä mä haluaisin niin kuin tehdä biisejä ja kertoa tästä jutusta niin myös tällä musiikillisella puolella. Ja josta siitä löytyy aika paljon näinäpä, ikävä kyllä täällä nykypäivän hyvinvointi Suomessakin, niin löytyy niitä esimerkkejä ja biisinaiheita niin kuin ihan yllin kyllin. Ei maailma ole täydellinen, vaikka nyt välillä jostain siltä saattaa tuntuakin. Se on turvaton paikka. Eli nuoret ilman muuta punkkibändejä pystyy ja levyjä kaupasta ja kuunnelkaa niitä ja miettikää niitä ja sitten kun herää ajatukset, niin lukekaa kirjoja ja filosofioita ja tutkikaa ja tehkää itse kantaa ottavaa musiikkia. Liitota, voitako käydä
homma alkoi aika pitkälti 2 eri bändistä. Että aluksi oli Lopun alku, mikä perustettiin joskus, olikohan se 2006. Vuoritalolla päätettiin Janne ja Japen kanssa, että perustetaan bändi. Ja sitten perustettiin bändi, joka oli Lopun alku, joka oli aika vitun kova bändi. Treenailtiin toisia biisejä ja siitä sitten Janne perusti. En mä perustanut. Niin, no, mutta soitit. Saas bändissä kuin joku ohjuskammo. Sitten niistä kummasta bändistä lähti jäseniä pois, sitten se yhdistyi ja sitten tuli Sotalava. Ja sitten tehtiin uusia biisejä ja rupesi ehkä muutenkin mun mielestä Sotalava olemaan vähän parempaakin materiaalia mitä ne oli. Mitä silloin ihan pienellä soitat. Kuunteli punkkia, halusi soittaa jotain eikä osannut mitään mukaan soittaa. Se tuntui vaan niin hyvältä, että haluttiin soittaa punkkia. Se oli hyvää tavaraa. Niin, no on meillä paljon sanomista. Kaikki biisit toisaalta kertoo aina vähän eri jutuista ja muuta. Että aika anarkistista läppää. Sitten on myös paljon ihan vaan semmoista vähän humoristisella puolista tavaraa. Että no, mulle se ainakin on sitä, että niinku itse rupee duunaamaan juttuja, että niinku kelaa itse, jos jotain haluaa tehdä, oli se sitten mitä tahansa, niin lähtökohtaisesti duunaa itse kaiken. Onhan se oleellinen osa ja ennen kaikkea se on kapina semmoisia asioita vastaan, mitä ei hyväksy. Tällä hetkellä meillä ei vielä omaa levyä. Se on vasta työn alla tuossa alkuvuodesta, mutta no tällä hetkellä niin netistä ja sitten keikoilla voi käydä kuuntelemaan. Tähän mennessä ollaan oltu enemmän vähän live-bändi. Pätsejä ollaan tehty ja joskus vuonna nakkiin myytiin jotain demoa. Bändin nimi lukee Rotsin selässä, niin siinä on vähän niin kävelevä mainostelu koko ajan. Kyllähän se nyt tavallaan niin se perusidea on kuitenkin on se kapitalismin vastaisuus siinä hommassa. Ja sitten jos rupeaa ihan itsessään niin tekemään sitä sillä idealla, että no nyt mä tahkoon rahaa, että mä haluan menestyä, teen vitusti pyrkkaa tällä, millä kustannuksella tahansa, niin koko perusidea katoo kokonaan pois. Että mistä sitä, minkä takia sitä sitten punkkia ruvettiin tekemään. Kyllä nyt elämänkatsomukseen ja tuollaiseen aatteisiin vaikuttaa, jos niin lähtee tutustumaan nuoren siihen punkkiin ja haluaa tietää siitä. Ja jos se katsoo omakseen, niin totta kai sitä rupeaa elämään niiden mukaan silleen, jos omasta mielestään, että hei tää aatemaailma on niin, tai rupeako elämään heti niiden mukaan, mutta mun mielestä se on tosi hieno silleen, että tai kun ylipäätänsä rupeaa ajattelemaan jotain asioita niin, ja ulkopuolelta. Miettii paljon noita sanotuksia sun muuta, että mistä ne kertoo, niin rupeaa miettimään niitä juttuja sitten itsekin päässä, että miksi niin kuin jengi sanoo noin ja mitä vittua, mistä tää tulee. Ja sitten itsekin ottaa vähän alkaa ottamaan selvää asioista. Mun mielestä se niin kuin on tavallaan vaan hyvä. Hyvin vaikuttava asia. Toisaalta ehkä vähän miinuspuolena nuoriin saattaa vaikuttaa se, kun ottaa vähän liikaa mallia sitten vanhempien punkkareiden dokaamistavoista, että vittu onpa coolia, kun ne jaksaa vetää noin paljon viinaa. Sekin hän on punkissa aika tärkeää se, että ei niinku lähdetä tuomitsemaan millään tapaa pukeutumista. Että niinku ihan sama millä sä näytät, vittu. Ei sillä ole mitään merkitystä. Alasti voi aina olla. Ja mun mielestä ainakin punkskena silleen, että siinä ei ole mitään anneta nuorille suoraan kaikkiin vitun kauneusihanteita ja sitä pitää näyttää hyvältä ja kaikkea mahdollista. MTVhän myy vaan seksillä, että siinä on mun mielestä silleen,
kasvavalle junnulle jollekin 12-vuotiaalle sillä ei hirveästi mitään niin järkeä katsoa sellaista paskaa. Punkissa kuitenkin tulee se, että ei ole niin tärkeää, että on paljon rahaa, on hieno auto, näytät niitä hyvältä. Että saat silloin jotain, muuten se on mitään. Sitähän se MTV sanoo, just Punk ei sano sitä, kun antaa sun olla just sellainen kuin sä oot. Yleisesti mun mielestä aika tosi turvallisia, että niinku ei siellä oo sille mitään pahaa meininkiä yleensä. Jengi on yleensä tosi solidaarista toisiaan kohtaan ja muuten, että siellä ei punkkipeleissä harvemmin oo koskaan nähnyt, että siellä olisi hirveästi mitään tappeluita tai muuta, eikä kukaan sille tuomitse ketään mihinkään takia. Varmaan se vaikuttaa hyvin paljon just siihen, että ei tuu niitä tappeluita. Kai se vähän lähtee, että kaikki on samalla viivalla. Se on yleinen solidaarisuus. Se huolenpito, että kaveri ei jätetä, se on yleensä silleen ollut suuressa osassa mun mielestä. Jos joku on vähän huonommassa kunnossa, niin katsotaan, että se pääsee johonkin kotiin tai jotain. Kyllä sä voit kysyä suoraan joltain räppäriltäkin, että liikkuuko päihteet, liikkuu vähän joka piirissä. Joka porukasta löytyy aina jotain jengiä, joka vetää kamaa, joka on ikävä tosiasia. Nuoret alaikäisetkin, jotka haluaa dokata, niin aina ne jostain ne viinonsa hoitaa, mutta ei niinku varsinaisesti punk-piirissä kellekään tyrkytetä mitään, että vittu nyt tästä vittu ostat vittu viinaa tai heroinia tai mitä tahansa. Yleisesti on kyllä sille pyritään niin kuin on se tietty järjestää porukka, niin järjestää porukalla katsoa se yleinen meininki, että se pysyy hyvänä ja kaikki on ok ja kukaan ei rupea riehua tai on liian sekaisin tai jotain tällaista. Aikoinaan niin kuin oikeastaan talonvaltausliikekin voi sanoa, että se lähti niin kuin punk-kuvioista. Et me oltiin niin kuin aggressiivisesti hakemassa sekä niin kuin kaupungilta että myöskin niin kuin yksityisiltä sellaisia paikkoja, koska kun oltiin nuoria ja me ei päästy mihinkään rafloihin, niin meillä ei ollut mitään mestoja, missä voidaan olla. Ja kuitenkin haluttiin niin kuin paikkoja, joissa voidaan kokoontua, pitää hauskaa ja mahdollisesti treenikämppi, jos voidaan soittaa sun muuta. Ja kaupungille ei ollut tarjota meille mitään. Ja sitten aivan mielettömästi oli tyhjiä isoja taloja ympäri niin kuin stadiakin siihen aikaan vielä 70-luvun lopussa, 80-luvun alussa. Ja me mietittiin, että hei, että jos noi on tyhjänä, ne ränsistyy, ne lahoo siihen alle, niin miksi me ei voida mennä sisään sinne ja tehdä siellä kunnostustöitä, kunnostaa niitä vanhoja hienoja taloja siihen, että siellä voidaan niin kuin oleskella sun muuta. Ja näin me päätettiin, että me ruvetaan valtaa taloja. Ja me stadissakin, mä oon itse ollut varmaan jossain 40-50 talonvaltauksessa mukana niin kuin Suomessa ja sitten ulkomailla lisäksi vielä. Niin me ruvettiin täällä niin kuin ottaa taloja hallintaan. Ja kun ne oli suuri osa niin kuin purkutaloja, niin niillä ei ollut mitään taloudellista merkitystä niiden omistajille tai entisille omistajille, jotka niitä taloja omisti. Niin mentiin sinne sisään ja pantiin valtauskäyntiin ja sillä tavalla haettiin niin kuin tiloja itsellemme. Ja tuossa oli esimerkiksi niin kuin Vantaallakin oli tämä Vernisa-tehdas, joka nykyisin toimii tämmöisen Vantaan kaupungin omistuksessa. Niin sekin oli upea vanha tällainen Vernisa-maalitehdas, joka on niin kuin Vantaanjoen semmoisen hienon kosken äärellä siinä. Niin se oli purkutuomion saamassa. Ja me niin kuin todettiin, että miksi ihmeessä hieno tiilirakennus, joka on iso, josta voisi tehdä vaikka mitä.
Ja me vallattiin se ensin ja sitten tuli kytät ja heitti meidät ulos sieltä. Ja sitten me yritettiin neuvotella niin kuin kaupungin kanssa, Vantaan kaupungin kanssa diiliä, että hei, että me kunnostetaan tämä ilmaiseksi, että meillä on niin kuin, tavallaan saadaan jostain raksoilta kaikki jämämatskuja ja pannaan niin kuin kondikseen tämä, että jos me saadaan olla siellä. Kaupunki sanoi, että ei, että se puretaan. No sitten me järjestettiin sinne hillitön keikka siihen kaupungin sen Verinsä tehtaan eteen ja vallattiin se. Ja siellä muun muassa mekin soitettiin ja mulla oli sellainen hillitön jenkkilippu. Se oli sitä aikaa, kun jenkkien pressa Ronald Reagan oli justiinsa taas kerran hyökännyt jonnekin päin maailmaa ja lahtasi siellä niin kuin syyttömiä ihmisiä, niin vastalauseeksi me sytytin tuleen se iso jenkkilipu ja heiluttelin sitä ja se oli kesäaika, niin nurtsi syttyi palaa siellä ja sieltä tuli aikamoiset niin kuin meiningit. Hyvä, ettei lähtenyt lähitaloista valot, koska siinä meidän yksi semmoinen iso sähköjohto palasi sen takia sitten myöskin. Mutta silloin me mentiin esimerkiksi siellä Verinsassa sisälle sinne ja pistettiin luukut kiinni eikä päästetty kyttiä sinne sisälle ja saatiin vallattua se ja sitten kaupunki tuli neuvottelemaan meidän kanssa ja tehtiin sopimus siitä, että me saatiin se talo järjestykseen ja kaupunki lupasikin, että ne rupesi korjaa sitä ja nyt esimerkiksi Vantaan Elävän musiikkiyhdistys saa pitää siellä niin kuin tilojaan sun muuta ja kaupunki pitää myös itse tilojaan ja siellä on niin kuin koulutusta ja kaikkea mahdollista. Mutta tämä on just sitä, että niin kuin ihmisten pitää uskoa siihen tekemiseensä itse ja eikä noudattaa mitään lakeja ja rajoituksia, koska ne on niin kuin jonkun intressiryhmän tekemiä. Ne ei ole niin kuin oikeasti sellaisia aitoja juttuja. Et laki on niin kuin useasti se on ihmisiä vastaan ja ihmisiä rajoittava tekijä. Mutta todellinen niin kuin ihmisten uskomus ja oikeudenmukaisuus, niin sen mukaan pitää toimia. Ja näin talonvaltauskin on tavallaan, se on lain mukaan laitonta, mutta se on kuitenkin täysin oikea. Ja sen takia siinä ei ole mitään niin kuin väärää, että jengi tekee sitä. Ja tulokset näkyy nytkin esimerkiksi Vantaalla. Ilman sitä nuorten kansalaistottelemattomuutta, sitä oman käden oikeuden ottamista, niin se tehdas olisi purettu ja siitä olisi mennyt niin kuin upea paikka ulos. Ja nyt se on siinä ja sitä käyttää jopa kaupungin johtajat, pitää siellä bileitään ja kutsuu sinne kutsuvieraita ynnä muita kaupungin tilaisuuksiin. Mutta eipä ne taida muistaa, että ketkä se oikeasti valtasi ja piti huolen, että se pysyy siinä.